On sitä aika pitkä. No, I will be telling what's going on. I guess you can't hear the guys. I guess you can't hear them actually. I wasn't able to put the volume so that you can hear the team speak, and I think you are lucky in that since Max microphone is just terrible. It's killing my ears. No way. Okay, yeah, it's good. It's good. Mikä sä oot? Ai viluja? Haluanko viluja? Mitä sä haluat, että sä teet niille viluille? Ai tämmöisessä pelissä. Oot sä hullu? Joo. Katsotaan, ehkä scoutit on hyvin. Mä voin tehdä full skill. No, imbasin. So, I won't be casting King of the Desert. I would like to. Mente asked me to cast this Saturday. I think the set of Max and Doku are. But I have some plans, so I can't be casting. Which is a shame. But I have to socialize it as well. Else I will go crazy. Mä voin murrata tänne aika helposti ja mapin laitan kanssa. Yeah. Yeah, and I know that you can only hear me. I was not able to set up the audio that way, but I think But Ville's and Max microphones sound terrible. They are really killing my ears, and I think that it's good for you guys that you don't hear them actually. Mä voin murrata siis tohon. Tossa on hyvä metsä. Mä en näe siitä pidemmän. No on se oikeastaan helpompi. Hei, mä teen tota militia ja sitten FCC ja... Sä voit tän nitu. Okay, so the plan is for me to go Minissa Fast Castle and... And Cavarsus, Rubenstock looks to go. Rubenstock will go knights. Let's see if we can make a team wall. No joo, voimme murrata. Tulee kyllä aika paljon, mutta... Oh fuck. These walls. Ei. Murrat tosta tohon. Se sit tulee parempi tiimivalli, jos sä pystyt mapin reunalle. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtų. Klausau, eimi statyti. Aš pasiruošęs. Sveiki. Steigiuosi. Eimi statyti. Eimi statyti. Eimi statyti. Sveiki. Klausau. Oh shit, I'm losing.
Vihun miljoonat tuli vitun aikaisin, menetin vilua, ei ole luumi. Kuolin. Täällä on vihun scoutti, apu. Sisäpuolella voi tulla se vielä auki. What a mess in my ego. Ei, hyvin menee, tuut vain tänne tapetaan. Okay, Villes is going forward. We're going full team wars, I'm dying. Toi Reona on full wallessa, on mulla vilu vielä tällä sotimassa. Näin tää. Jos skaudun. Mitä sä haluat? Mä voin tehdä knitu ja sä voit tehdä. Mä voin tehdä myös CR. No niin. No mä teen sitten knitu. Onhan se kovempi kombo. Okei, okay, change of plan. Joo. Change of plan, I'm gonna go knights actually, and Rubenstock is gonna go camarachos. Change of... Ei ne militiat tulee suu. Mut ei niitä. Okko yks. Mulla on vielä kaksi militiä. Mä näen, mistä tarvitaan militiä. No, ihan tää. Joo, eihän niin ole mitään. No, not all of Suomi are from the same city. But actually I live really close to Rubenstock nowadays. Täällä on kohta keitti maksa. Lyksi Arsu on täällä. Mä suljin tuon, koska sieltä tulee muuten läpi, pakko vahvistaa keitä. Oh fuck. I had to fortify my walls. Joo, on mussi. Joo. I had to make a tower. I don't get torrent. Sveiki,
Eimi statysi. Aš pasipratau. Klausau. Eimi statysi. Ką įsitysi? Eimi kirstu. Sveiki. Steigiuosi. Aš pasiruošęs. Eimi kirstu. Aš pasiruošęs. Ką įsitysi? Supratau. Klausau. Eimi statytų. Ką įsitysi? Sveiki. Eimi statysi. Eimi statysi. Eimi statysi. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi kastu. Sveiki. Aš pasiruošęs. Supratau. Aš pasiruošęs. Sveiki. Klausau. Eimi statytų. Eimi statytų. Ką įsitysi? Eimi kirstu. Eimi statytų. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Klausau. Eimi statytų. Eimi statytų. Klausau. Sveiki. Ką įsitysi? Klausau. Kuolen. Juoksen kaikille. Ei mulla ole ranga. Kai sakisi? Aš pasiruošęs. Kai sakisi? Kai sakisi? Aš pasiruošęs. Juoksen sun baseen kaikille. Aš pasiruošęs. Kai sakisi? Joo, joo, tulos. Aš pasiruošęs. Eimi kirstu. Eimi statytų. Sveiki. Joo. Kai sakysi? Ne lähtee tänne. Mä tuun tekee sun kultanteesi. Eimi kirstu. Eimi kirstu. Varmaan tulee ne varskat. En mä oon menettänytkö yhden vilun, mut ne punaisen paskat on vielä täällä. Nyt se on up. Tough game, this Saracen Arse is the fucking bad. Look at this. En näe niitä. Mulla ei oo mitään ukkoja tai mitään. Eimi kirstuun, eimi statytun. Sveiki, supratausau. Eimi kastu. Eimi dirbt, aš pasiruošęs. Ne, mä teen ehkä siellä. Eimi kirstuun. Joo, toi tappaa mun pellut. Aš pasiruošęs. Eimi statytun. Mä en tiedä mitä toi keltainen tekee. Joo, mä en voi. Niin mulla on mango. Tappaa mun kaikki pellot. What is this guy hating the farmers? He killed all my farming eco. So rude of him. Täällä on vago näitä. En usko. I'm getting destroyed. Let's put some DC here. I should be able to get it up. And then I will be fine. Ne lähtee ainakin tänne varmaan. Pakko. Mulla on yksi mango. Mut mulla itellään kaikki ylös. Oh my god, I'm losing my mangas as well. This is bad. Mä tuun mangolasin. Ei vittu, mä oon ihan kuollut. Korjaa vähän tätä sun teesi, et mä tuun mangolampus.
Oh my god, what a dodge wiper. Ei vittu, mun oli workshop kanssa noi X-Boy. Vittu mikä impasi. Menetään maanteeseen. No, tiimi score on ihan ok. Pysykö Green on noin? Still booming strong, no problem. No problem, I'm fine. Tulee mun TSL vakoon, en voi tehdä mitään. Totta. No, älä menetä. No, mennään tappaan. Mulla meneekö TSS? Mulla ei ole mitään. On kuolla. No niin, nyt ne tulee tutta. Me kliinaat toi Rostsina ja mun. Okei, okay, now I'm fine. I'm fine. No problems. None whatsoever. No niin, ne lähtee pakoon. Time to remake it easy. Maybe to the wood. I'm really struggling on the wood. No. Joo, tosi kova. Ne lähti pois mun vasasta. Ois pitänyt mennä full skirmoon, ois ollut kuvata. Mä tuun mangoilla riehuttuna. Tosta auki. Miksi siitä auki? No. No se on trappi. Jos se tulee siitä, niin mä ammun niitä. No niin, mä jatkan boomin. Hei, tuu auttaa mun mangoja. Joo joo, masterbetti, tuttu. Masterbetti. Ei vittu, mä asun noin. Noniin, hyvä. Mulle tulee toinen mango. Me voitetaan, mulle tulee mangoja, niin ne on low HP, mä myllytän. Ne on kaikkiaan yksi HP. Okay, time to boom. Time to boom. No, no worry. I'm okay. Team is doing fine. Somebody has to die in the team games. That is how it is. Come on. Aika hyvinhän noin tappaa. Sveiki, aš pasiruošęs. Eimi statyti. Joo. Mä teen lisää. Ai se on impil. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Sveiki. Miten se on impil?
Miten se on jo ilmitellyt? Kohta tulee taas mun paseen vakone. Mulla ei oo mitään nyt vasta. Let's go boom in the corner as well. I need to spread out. Ventilator. I'm harsh for real. My ego is not bad after all this stuff. Maybe I can do something in this game. Let's start getting those relics. No niin. Ruben Stock is telling me that he's gonna get him alone, so there's no worries at all. He's gonna kill all, unless the other side is gonna die. So we're fine. Mä menen leidiksi. Vai palaa? Ihan mitä haluaa. Maybe we need paladin section, so I should just start. I thought seen it. Oh, good. Hey, maybe I will go paladins. Missä relikit? Tuokaa kaikki relikit. Maxilla on kuitenkin munkkilassa 5. No niin, Max, mä tuun hakee sun relikit. Pysykö tuotto? Kyllä mulla on relikkää piilossa. Antakaa mulle. Tää on aika kaukana. Tänne valka trader. Mulla on vaan sinne foodi jos. Ruben, duppa.
on vähän... Mä tein laittikova alu. Mä voin käyttää food. Maksalla on prereikin tullut. Mä en hakee noin onat, mä saan ne ehkä. Tää pitäis pelastaa. Okei, meidän pitäis mori. Tässä proksessit sitten. Korona, mä menen snappan. Korona. Noniin, pakenpa. Ai sulla on omat pusat. No sehän on hyvä. No niin, nyt olet ready. Joka on foodia. Kaiser not give me any food. I not have plus 4, no wonder my... Miss are dying. No niin, mä teen leidikset. Maksana, rediks. Ja foodi. No niin, nyt pääsee pelon. Eikö sulla ole omaa husa? No siis mä teen, tai mulla olisi niin paljon.
ką jis sakys. Mettäkki, mä oon lukkeen vitusta. No mä voin alkaa tekemään. Nämä on ikoissa niin ruuk helfi. Make some skirms. Puuta ja puudia voin käyttää vielä. Puuta. Joo, no. Mä en oo ihan varma näistä skirmasta siihen kanavasta. Menin kuoli. Neljä vee yks. Mun pitää mennä kliinattaa. Ei vittu, no mun mennä. Trading tulee mun mennä. Ja huskit. Mä oon luvit menee tuolla. Ne juoksi pakoon. Mä menen hakemaan noin onnat. Ne mamelukit lähti pois. Joo, mä sanon. Koodit tulee iso arvo. Täällä on trebuipone. Mä en pidä edetä toisen marketsien. Täällä on ihan vitusti junitte. Ei, mun linna menee, toi kulma menee.
Tänne tulee uudet. Mä deletoin. Mä oon ryhdytty. Tuolla on uudet. Tuu vähän takki, täällä on. Fuck, I'm losing all my eco again. Pyrkän näin boom, so many hills here. Paetaan, paetaan. Backin, backin, backin. Ei voi tehdä mitään. Voin käyttää foodia. Joo, mulla ei ole omaa ekoa. Shit, I only have one castle left. Kahkeen täällä täällä on tuossa momenu. Täällä on kans koodin paska. Mulla on linnoina. Onks linna? The hell is my reborn here? Margaret tuhoutu. Voin käyttää foodia puudu. I'm getting the beating in this game. Ei mulla kyllä. I'm getting my ass beat in this game pretty hard. Fuck, I lost my ribbon here. Don't let my man try. It's not like, fuck, it's not easy to be me in this game.
Mulku oli koko aika tossa. No, I'm with rich boys. Tää tulee ihan vitumonen pusku. Mä oppaan palaa, mutta ei oo eko. Jotain siekerrystä. No niin, katken taas siellä alhaan. I think we're so dead. Okay, we don't have anything against Mamelux. What ships do you have? Incas? Malians? Walden? Nyt menee trade. GG. Oli aika vahva pelityksyn. Mun. Siis tuolla keskellä mappia sun ja Rubenin välissä. Missä menee villain trade. Mamelukit kävi kliinaamassa, putsaamassa se. Kyllähän siellä. Joo, ne aika pahat sivit niillä. Oh, that was a tough game. I was just getting destroyed since the beginning. The early militia. Then the archers from the Saracens I was running. Trying to reboom. All the time. Inka olisi ollut hyvä tällä puolella. No, kamajukithan syön. No joo. No, ei meillä ole mitään onaa vasta. Paitsi tykkää. Onahan meidät tappu tuolla. Ja moment. Ja gootti. Kova. I was getting spanked. I hope you enjoyed that. Also, art game.